watching me when I sleep. Every time when I pray. Every time when I scream. Nyt tulee vielä yksi sointu. Sitten jälkeen mennään eehän. Joo. Es. Okei. Kato, kato! Tästä tulee aina hyvä fiilis. Wow! Niin. Ja nyt tulee eehän, eli koska se alkaa. Mennäänkö lavaa? Mennään ensin. Mutta siis eihän me mennä ennen kuin se tulee se viimeinen se. Menestyminen on vähän suhteellinen käsite, koska mä voisin sanoa, että me ollaan menestytty todella hyvin jo sen takia, että me ollaan pysytty kasassa kohti 11 vuotta. Ja koko elämä on mennyt soitellessa. Mutta tietysti sitten, jos katsoo lukuja näin, niin 1,5 miljoonaa myytyä albumia on niin kuin ihan älytön juttu. Mä en pysty edes tajumaan sitä, että kun mä joskus aikoinaan oltiin myyty vaikka 10,000 albumia. Ja mä kuvittelin, että jos nyt näkisin 10,000 ihmistä mun edessä heiluttamassa sitä meidän albumia, niin se olisi melkoinen näky. Mutta nyt mä enää pysty enää käsittämäänkään, että kuinka paljon ihmisiä nyt on sit kuullutkin meidän musaa. Että se on varmaan vielä moninkertainen siihen 1,5 miljoonaan nähden. Se on kiva nyt, kun on bändin kaupalla kiertänyt ja päässyt tapaamaan semmosia omia idoleita. Esimerkiksi hienoksi herraksi osoittautui Dave Grohl. Tavattiin Saksassa Terremoto-festareilla ja itse asiassa se meni niin päin, että tämä herra, joka on aikoinaan soittanut Nirvanassa, tuli multa kysyä, että oot sä niinku Rasmuksen rumpali. Ja se oli niinku mulle aika kova juttu sillä, että hyvä kun sai sanan suusta. Mä en täysin usko niinku lahjakkuuteen. Mä luulen, että useimmat bändit, joita mä oon diikkaillut, niin ne on jotenkin kehittänyt jonkun oman tyylin tai jonkun oman reseptin siihen, miten hommat hoidetaan. Ja musta tuntuu, että me ei ainakaan kukaan meistä ole koskaan ollut mikään supermuusikko tai lahjakas musiikin soittaja tai laulaja. Mutta jotenkin se asenne ja semmoinen niinku tilanteen taju on varmaan vienyt meitä aika pitkälle. Pauli ja Eero, moi! Moi moi! Moi! Miten teidän kesä on mennyt? Teillä ei kauheasti ole ilmeisesti ollut keikkoja. Ei ollut hirveästi keikkoa. Me ollaan kohta tulee uusi levy ulos ja sitten lähdetään kiertueelle sen kanssa. Me ollaan aina haluttu tehdä parhaita biisejä. Parempi kuin kukaan koskaan. En sano, että me tehtäis niitä tai jotain, mutta se on se, minkä takia me ollaan päästy niin pitkälle mun mielestä. Että me uskalletaan haaveilla ja uskalletaan niinku luottaa itteemme ja yrittää aina se paras. Vaikka ei päästäis lähellekään, mutta silti me päästään varmaan lähemmäksi kuin semmoinen, kuka haluu tehdä ihan hyvän biisin. Ja meillä on myös hirveä into tehdä sitä. Me tehdään niin kuin joka päivä asioiden eteen jotain. Silloin kun jengi menestyy, niin jengi rupeaa käyttää huumeita ja viinaa ja unohtaa täysin sen, että minkä takia ne on päässyt sinne. Eli sen musiikin. Mutta meillä on niin kuin kyllä toisinpäin, että me mennään taas takaisin sinne alkulähteelle tekemään sitä musaa. Välillä musta tuntuu nykyään, että mä oon jo aika vanha tyyppi
vaikka mä oon siis nuorukainen vielä, mutta välillä tuntuu, että mitä mä voin niinku enää jotenkin nähdä tai tälleen. Mutta tietysti toihan sehän on ihan harhaa. Kyllä elämä tuo koko ajan kaikki seikkailuja ja jännitystä ja tämmöistä. No syy siihen, että perustettiin bändi, oli ainakin mulla henkilökohtaisesti se, että sai tehdä jotain, missä tunsi olevansa kohtalaisen hyvä. Ja myös se, että tavallaan sai tyttöjen päät kääntymään. Se oli iso asia, vaikka sitä ei silleen niin kuin mainittu siinä ääneen, mutta se oli kuitenkin semmoinen juttu, että ennen bändiä niin oli jotenkin ihan looserityyppi. Ja sitten jossain vaiheessa, kun vedettiin pari ekaa keikkaa koulun joulujuhlissa, niin sit sai jotain krediittiä ja se tuntui hyvältä. I got solid, but don't get me wrong. Yes, I got. I love to watch you when you mess around. Pathetic, but only this time. Who knows? It's no more a secret. You're solid, I can't make back. Oh, missä vedin, oli yhteinen bändi Eeron kanssa. Kolmannella luokalla oltiin 10B. Mä soitin silloin rumpuja ja Eero veti jo silloin beisiä. Alkoi muodostua semmosia ryhmiä kouluun, että jotkut just pelasi sitä lätkää ja jotkut mä dikkailin musaa ja värjäs lettiä. Ja muista Eerosta sellaisia juttuja, että se just aina hätkähdytti meitä, kun se tuli kouluun. Yksikin päivä se oli leikannut itselleen semmosen kaljun, eli näytti semmoselta nelikymppiseltä mieheltä ja me oltiin 9-luokalla ja siihen aikaan se oli niinku tosi kova juttu, että siellä oli monella niinku sulattelemista sen asian kanssa. Pauli ja Janne, mä tutustuin varmaan niinku aika samaan aikaan periaatteessa. Kuunneltiin Smells Like Teen Spiritia. Janne oli semmonen strobolamppu siellä huoneessa ja paiskattiin toisemme tyynyillä siellä ja purettiin nuoruuden angstia. Pikkuhiljaa Rasmus alkoi niinku siitä hahmottua sitten. Ja nyt se koittaa, nimittäin studioon on juuri saapunut The Rasmus ja nyt tähän heti kärkeen kuullaan ensimmäinen kappale uudelta pitkäsuotolta Hide From The Sun. Once upon a time.
got to fight for. We had a dream, we had a plan. Sparks in the air, we spread a lot of fan. We didn't have to care once upon a time. Remember when I spoke. Siis me oltiin niin nuoria, 15-16, totta kai ajateltiin, että mennään niinku ulkomaille. Ja siis meillä oli ihan niinku äärimmäisen niinku semmoset naivit ajatukset niistä. Ja sitten lopetettiin koulu ja kaikki. Ja siis, mutta se lähti niin hienosti käyntiin, koska me tehtiin hirveästi duunia. Ei ollut mitään isoja levyyhtiöitä, me tehtiin iso duuni, että saatiin se alkusysäys niinku käyntiin. Nuorena on, se energia on vaan toinen toisenlainen. Se on semmoinen, että nyt, niinku, nyt puhutaan elämästä tai kuolemasta. Että nyt homma toimii tai sitten lähdetään postiin duuniin. Teijällä on ollut aika suuri merkitys meidän bändin uran kannalta. Teija rakastui meihin ja me rakastuttiin Teijaan heti ensisilmäykseltä. Ja oltiin siihen aikaan Oranssilla töissä, Oranssiklubissa. Teija oli siellä puheenjohtajana Oranssiklubilla silloin. Ja yhden keikän jälkeen, mitä me siellä soitettiin, se tuli hyvin polleena meille kertomaan, että mitäs pojat, jos nyt tehtäisiin levy. Tästä se nyt lähtee, että ensin valotetaan Helsinki, sitten Suomi. Sitten maailma. Näin hän sanoi. Ja me oltiin silleen, että no kyllähän tää on ihan hyvänkuulainen plääni, että lähdetään toteuttaa. Muistan kirkkaasti, kun näin Rasmuksen ekaa kertaa yhtyeenä. Bändi soitti ja poistui lavat, meni takahuoneeseen, niin meikälän meni perässä ja päätti oven suussa, että musta tulee manageri. Eihän mä siis tosiaan tiennyt edes, mitä koko sana tarkoittaa ennen kuin sanakirjasta katoin. Teija käveli suoraan mafiaa, että tästä näin, alkaahan soittaa. Ja varmaan antanut kovia lausuntoja ja ollut aika hyökkäävä toimissaan, mutta vanhana punkkarina, niin ehkä se sitten saa ihmiset kuuntelemaan. Rasmus oli vaan niin saatanan kova bändi, että ne perusasiat oli kohdallaan. Se oli bändi, joka koostui kavereista. Niillä näkyi niinku kemia toimimaan hyvin siellä stagella. Ne soitti hyvin ja niillä oli hyviä biisejä. Se on aika niinku vahva lähtökohta jo bändille. Mä luulen, että silloin kun on nuori, on just teini-iässä ja tälleen, niin ihmisellä on semmoinen tietty usko siihen omaan juttuunsa ja omaan siihen kuolemattomuuteensa. Ja meistä oli kyllä aika hyvä fiilis, että joku niin kuin dikkaa meidän meiningistä ja tolleen. Jatketaan vähän teidän uran alkutaipaleen muistelua. Mä kaivelin nimittäin Ylen hienon ääniarkiston vanhoja haastattelujanne. Ja voi muuten ne kuunneltuani sanoa, että te olette joskus 10 vuotta sitten ollut ehkä maailman ärsyttävin bändi haastatella. Tää on ilmeisesti vuotta 96. Kuunnellaan. Tää levy on ollut jonkun verran myynnissä. Onko teillä mitään hajua siitä, paljonko sitä on myyty? Mä en halua tietää, en mäkään. Me ollaan tällä viikolla 63. listalla. Ja totta, te ette halua tietää, että paljon sitä on myyty. Onks paineita? No ei ainakaan vielä. Ei paineita, mä haluan oskaan tietää. Mikset? No ei se on luonnollista. Eipä. Kyllä mua ainakin vähän kiinnostaisi tietää, jos mä pitäisin. Mikä se kiinnostaa, mutta siis mä haluan tietää sitä. Ota iisisti. Meillä on nimittäin ollut semmonen niinku tavallaan nonsense niinku lähestymistapa, vähän Talking Heads-tyylinen, että niinku ei puhuta mitään vakavaa, vaan pelkkää ajatuksen virtaa. Mä luulen, että monet ne kommentit, mitä me ollaan letkauteltu tuolla alkuaikoina ja sekoiltu, ne johtuu vain puhtaasti siitä, että me ollaan jännitetty niissä tilanteissa ja ollaan oltu vähän epävarmoja. Joulukuussa 95 tuli ensimmäinen EP. Tapahtui ihme, saatiin yksi biisi silloiselle Radio Mafialle soimaan. Funky Jam otti sen isoon soittoon siellä ja päästiin heti festareille soittamaan ja homma lähti niin kuin isolla kädellä siitä pyörimään. Siis fiilishän oli loistava, mitä loistavin, koska siis mitä muuta voi nuori henkilö, kuka dikkaa rockiin, niin että 4 levyyhtiöä soittaa, että me halutaan sairaa teidät ja tehdä hieno American deali. Kukaan meistä ei ollut, niin kuin ollut mun mielestä
niin kuin festareilla. Ja ensimmäinen kosketus on siihen, että me mennään soittaa johonkin ruisrockiin. Could you just look into the right side of your place again? No mä tietysti ajattelin, että nämä on ihan hirveän nuoria. Siis ne oli kai lukiolaisia ja taisi, kyllä mä olin siis nuoria bändejä nähnyt aikaisemminkin, mutta en ehkä sillä tavalla sellaisia, jotka olisi päässyt jo siinä vaiheessa niin, että niiltä tulee levy ja että niillä on niin paljon keikkoja ja yleisöä. Ja siitä hössötettiin kauheasti, että tämä bändi on nyt jotenkin poikkeuksellinen. Okay, you guys want to stand in the corner of someone by the behavior. They'll take a few shots and then you do Korean and then you're done. Olisi vähän vaikea pidätellä niin kuin itseään ja aika paljon nousi jalat irti maasta ja varmaan ihan jokaisella meistä. Et siinä meni pari kolme vuotta ainakin elellessä semmoisessa fantasiamaailmassa. Et oli vaikea niin kuin hoitaa kouluhommia, oltiin vielä koulussa silloin. Ja tuli semmosia isoja päätöksiä, että nyt aletaan soittaa musaa täyspäiväisesti. Kyllä varmasti nousi pissiä päähän aika paljonkin silloin, kun varsinkin kun se levy myi niin kuin kultaa ja tolleen. Kuka tahansa 15-16-vuotias myy kultaa ja saa levytyssopparin, niin ei siinä voi olla niin kuin pysyä silleen ihan täysin järjissään. Hei Aki, mulla on sulle tommonen. Oli joku semmoinen keikka, mä en muista itse asiassa mikä se keikka meistä oli, mutta me riahuttiin niin paljon siinä keikalla, että yleisö tuli kysyä, että miksi te vedätte playbackinä. Ja sit me oltiin, että hei vau, wow, me soitetaan oikeesti tosi hyvin. Ja Keke Järkkäri, kuka oli Lasse Norres, niin tuli, että saatte nyt tupla liksan tästä keikasta, että oli niin hyvin vedetty. Mulla oli ehkä jotenkin vähän vaikea suhtautua siihen. Oltiin kuitenkin 16 ja ihmiset on jotenkin vähän silleen, että hei, että mä näin sut lehdessä ja että onko se toi tyyppi. Ja jotkut niin kuin ihan vieraat saattaa tulla juttelemaan ja kyselee asioita. Ja se oli ehkä vähän niin kuin kova paikka. Mä jotenkin, musta tuntui, että mä käännyin vähän sisäänpäin ja jotenkin tuli aika varovaiseksi niin kuin ihmisten suhteen. Good. Alright. Let's go out in the garden. Okay. No on niin tervehenkisiä kavereita. Niillä on hyvät perheet, hyvät taustat, niin kuin pohjat siihen, että jalat pysyy maassa. Ja itse sanovat, että ovat olleet joskus vähän niin kuin nokka pysyisi. Ei mun mielestä koskaan. Jossain Kuopiossa oltiin, jossain Kuopion Rossossa syömässä ja siihen tulee hyvin tylysti joku nuori herra ilmoittamaan, että pojat ei oikein tykkää sun sulista tuolla ulkona, että tulkaahan tappelemaan ja me odotetaan teitä siellä. Sitten katsottiin ikkunan takaa, näkyy 150 kuopiolaista pamppujen kanssa ja me oltiin vaan silleen. Suomalainen kateus on semmoinen klassikko homma, että aina kun tulee menestynyt teinibändi ja siis varsinkin, jos on teini tyttöjen suosiossa, niin eihän siinä ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin, että pari vuotta vanhemmat, isoveikat ja niiden kaverit niin rupeaa vihaan näitä hahmoja. Sen mä muistan, että Stadissa mä oon varmaan kolme kertaa ollut tappelussa ihan henkkohta niin Laurin puolesta, kun rupeaa tulla tuoppia pöytään niin kuin vaakatasossa. Zoom! No. Mun suhde oikeastaan rahaan ei ole sinänsä muuttunut. Mä oon aina tuhlannut heti kaikki, mitä mä oon saanut. Oli kyse sit 100 markasta tai 100 000 markasta, niin kaikki menee. Mä oon vaan semmonen ja se ei ole jotenkaan
tehnyt mua mitenkään hirveän paljon onnellisemmaksi. Päinvastoin, että ehkä siitä on jotenkin tullut lisää vastuuta ja lisää säätöä ja pitkän työn tulos, että tähän on päästy lopulta, mutta nyt on tosi hyvä tilanne siinä mielessä, että on aika huolettomasti ainakin tällä hetkellä vaan olla tässä bändissä ja tehdä uusia biisejä ja tavallaan suunnitella sitä tulevaisuutta ilman pelkoa. Silloin kun Janne lähti bändistä, oli varmaan vuosi 99, muistelisin. Bändi oli vähän niin kuin hiipumassa tavallaan sen kolmannen levyn jälkeen. Levydiili oli auki, että meillä ei ollut oikein mitään selkeää jatkoa. Tuli paljon jotakin vastoinkäymisiä siinä mielessä, että me käytiin ensimmäistä kertaa klubikeikoilla. Esimerkiksi Tampereen Tulliklubilla ja siellä oli varmaan 15-20 ihmistä ja me oltiin ihan murtuneita. Että eikä meikin voida niin kuin päästä tästä Ghostbusters-diskomaineesta niin kuin eroon. Oltiin kaikki vähän allapäin siinä vaiheessa. Ehkä siihen lähtöön nyt kumminkin vaikutti vähän semmoinen kyllästyminen. Olisi halunnut pitää ehkä vähän taukoa siitä koko jutusta ja käydä vähän jossain reissussa. Mutta sitten se ei niinku muulle bändille oikein sopinut ja ne halusi vaan, niinku, että nyt ruvetaan saman tien tahkoon vaan lisää. Oli se kuitenkin aika rankkaa, että vedettiin tonnikalaa siinä puolisen vuotta ja oli suhteellisen vaikea pitää se pienikin vuokrakämppä alla, eikä muuttaa takas vanhempien luokse, jonne ehkä ei ollut enää asiakaan. Anyway, siinä vähän painittiin ja käytiin sossun luukulla hakemassa massia. Mutta se on hyvin normaalia Suomessa, että ei me olla ainoat, jotka siellä on käynyt. Thanks. Paikallinen klögi. Lämmitti mieltä. Niin, se on totta, että siinä vaiheessa ehkä Rasmuksen niinku ura oli vähän niinku laskusuhdanteessa, kun mä liityin bändiin. Ja oikeastaan mulle tuli tosi moni tyyppi sanoa sillä, että miksi sä meet niinku kuolevaa bändiä, että sulla on niinku Kwani ja Killeri, joilla on niinku hyvä meininki. Ja niin kyllä mä ehkä itsekin saatoin muutama kerran miettiä, että niin, miksi mä meen bändiin, joka on tavallaan, voi olla, että se on jo nähty. Mutta sitten mä tiesin ne tyypit ja mä tiesin niinku, kuinka kunnianhimoisia tyyppejä ja kuinka kovia niin kuin tekee hommia nämä pojat on. Yep. Mä luulen, että se suvantovaihe ja se ns. Hempeästi turpaan saamisvaihe opetti aika paljon meille asioita ja teki selväksi sen, että tää voi loppua tähän, ellei ruveta panostamaan tähän hommaan kahta kauheammin. Oli aika paljon jalat irti maasta ensimmäisen kolmen levyn aikana. Oli hyvin nuori, aloitettiin 16-vuotiaana ja päästiin heti festivaaleille soittamaan. Ja oli tyttöjä ja juomaa yllin kyllin. Siinä oli kyllä kaikki mahdollisuudet niin kuin hommien mennä pituiksi. Tässä on Aki ja tässä on Lauri ja orkesteri on tietenkin Rasmus. Playground-diili tuli kuin taivaan lahjana. Siinä vaiheessa kun oltiin painiskeltu jonkin verran ongelmissa bändin kanssa ja kaikki kävi tosi nopeasti, että Lars Tengroof Tukholmasta soitti, että mä oon kiinnostunut teidän bändistä, että hommatkaa mulle showcase nyt heti.
Helsinki, että mä oon tulossa. Sitten mä olin, että okei, mistä me nyt, mihin me päästään nyt vetämään niin kuin Larsille. Sitten me saatiin slotti tuolta nosturista Mike Monroe-lämpärinä. Ja sekin oli aika moinen yllätys Mike Monroe-faneille, kun me tultiin silleen, että sori, yksi juttu, me ollaan vetämässä tolle äijälle keikka, että jaksakaa puoli tuntia. Sitten vedettiin siinä ja Lars tuli saman tien keikan jälkeen, että hyvä meininki, tehdään diili ja kaikki oli taas hyvin. My first impression was that, wow, these guys are very young, because they were. They were hardly 19, I think, when I met them first time. They blew me away totally. It was a super good show, and they had so much energy on stage, and it felt like they had something really unique, something that you don't find so often, that X factor, that if you have it as an artist, you will make it as a rock star. The Rasmuksen kuudes albumi, tämä näin, Hide from the Sun, julkaistiin 12. syyskuuta. Ja täällä nämä pojat on vihdoin meidän Musakornerissa vieraana. Ennen kuin Aki liittyi bändiin, niin ehkä me soitettiin vähän enemmän yksilöinä. Kaikki vähän omaan suuntaamme. Et se oli enemmän semmoista taitojen esittelyä ja kolme ekaa levyä oli enemmän silleen, että kukin soittaa nyt niin vaikeeta ja niin nopeeta juttua kuin pystyy. Ja sitten taas, kun ruvettiin Akin kanssa soittamaan, niin ruvettiin enemmän soittaa bändinä yhdessä. Ja vähän enemmän siltä pohjalta, että nyt tässä on tämmönen biisi, pannaan tää biisi soimaan isosti kimpassa. Tervetuloa soundcheckiin. Mä luulen, että meidän soundissa on jotain semmoista skandinaavista. Ja semmoinen tietty melankolia on niin kuin ajanut bändiä viimeiset 5 vuotta aika selkeästi. Ja jotenkin se vaan tuntuu siltä, että aina kun tarttuu kitaraa, niin siitä tulee helpompi mollisointu kuin duurisointu. Rasmuksen vahvuuksia on tietysti se, että siinä on tietty pop-elementti, joka on aika tarttuvaa. Ja sillä on sen kautta on syntynyt tietysti niin kuin isoja hittejä. Ja sitten myös se ikään kuin asenne, joka on realistinen sen suhteen, mitä tehdään. Nice apocalyptic feeling in the chorus. At the end of the day, it all comes down to how good are the songs. And these boys write incredibly good songs. Without the songs, I mean, we can produce ourselves to death and nothing would happen. No, exactly. I mean, a lot of the riffs are very finished to me, which obviously made them very original. In the Shadows-biisi muistaakseni syntyi Vaasassa silleen, että meillä oli niinku soundcheck ja osa porukasta oli vielä niinku syömässä, mutta se oli silleen, että se lava oli niinku ravintolaa päin. Ja silleen, muistaakseni Lauri oli vielä siellä pöydässä, niinku, kun me lähdettiin jammaamaan sitä biisiä. Me soittiin sitä varmaan 10-15 minsaa bändin kanssa, kehiteltiin se riffi. Ja sitten Lauri tuli vaan silleen, että mä oon kuunnellut vähän tätä, että mulla olisi tämmönen juttu tähän. Ja sitten niinku yhtäkkiä mä olin silleen, että jes, nyt on hieno biisi. Bändille osuu uralle koskaan noin yksiselitteisen toimivaa ja menestynyttä biisiä. Mä näin kesällä 2004, mä näin niitä Budapestissa Siget-festivaalilla, jossa oli paikalla jotain, olisiko jotain 25 000 ihmistä. Kyllä se reaktio siihen biisiin oli niin valtava, että se kävi heti selväksi, että tämä biisi on niinku tavallaan niiden se vipparipassi.
että sillä ne on oikeasti tulee noin isoksi. Tänään tulee äärimmäisen kuumat. Niin tulee. Kuumat keikat. Mikäs se? Nyt mä laitan kengät jalkaan. Tähän tapaan minä valmistan keikkaan. Kengät jalkaan. Sanon tuossa mielessä, jokainen albumi on tavallaan vähän niin kuin osa mun päiväkirjaa. Se on aika hauska kuunnella jotain ekaa levyä, kun mä laulan ihasena siitä, kun ei pääse vielä baariin. Ja se on silloin tuntunut ihan oikealta ratkaisulta tehdä siitä laulu. Ja se tehtiin. Ja mä oon ihan ylpeä siitä. Se on ihan hauska juttu. Ennen keikkaa pitää poistaa viikset. Ah, bikini. Kela kuuli auennon opitus. Mulla ei itse niinku biisin kirjoitukseen mitään järkevää kaavaa. Silleen, että jos mä otan niinku kitaran käteen tai menen pianon ääreen, niin silloin ei yleensä tapahdu mitään. Just lähiaikaan tapahtui silleen, että mä tein yhden biisin niinku ajoin nosturilta autoa ja rupesin laulaa yhtä biisiä. Sitten puolivälissä kotimatkaan mä huomasin, että ihan törkeä hyvä biisi, että mikäköhän tää on. Ja sitten mä en löytänyt, että mikä se on. Mä ajattelin, että perkele, että tää on mun biisi. Sitten mun piti laulaa se koko kotimatka, että mä unohdin sitä. Ja sitten mä ajoin niinku ihan täysiä lauloja kokea sitä biisiä. Ja sitten juoksin niinku mun studiolle äänittää se. Moi! Onks biisi valmis? On. Tulee pelkkiä hittejä. Musta tosi makea, että niinku, jos me saadaan paljon aikaa niinku yhdessä just sen takia. Meillä on pieni skaba koko ajan, kumpi tekee paremman biisin. Ja se on niinku terveellistä. Sit se, kumpi tahansa voittaa sen skaban, niin se menee aina meidän sama yhteiseen niinku, juttuun. Jännittääkö? Ei. Levänneitä nuoria miehiä tänne. Niin. Ai, tästä pommia, sen takia otta myöhemmin. With the Rasmus, it's quite obvious that there's no real leader in the band, but four guys who have equal rights. And band discussions always lead towards one opinion they are communicating. As you know, Lauri is more the face representing the band in front of media. Eero is responsible for different things like picking support bands. Aki is the brain, he's taking care on all the business. And Pauli is more artistic. He's also like influencing artworks and stuff like this. Tällä bändillä on aina ollut se, että tämä on ollut ykkösjuttu kaikille ja sellainen, niin kuin, että ketään ei ollut missään päiväduunissa. Silloin kun porukka menee töihin, niin me tullaan treenaamaan aamulla 9 tai 10 jopa, mikä on niinku, jotkut vois sanoa, että se tappaa rock'n'rollia, mutta meille se toimii hyvin ja me ollaan virallinen office band. Yeah! Nyt ei puhuta. Anteeksi. Onneksi olkoon, te menitte albumilistan ykköseksi uudella albumilla. Ihan homma. Yes. Viimeinen Dead Letters, se meni lista ykköseksi suomelliseksi Saksassa, Itävallassa ja Sveitsissä. Mitä te odotatte, mitä käy uudella levyllä Euroopassa? Se on hirveän jännä. Ei tiedä, mutta hyvä alku nyt Suomessa ykkönen, niin se on ihana uutinen. Yes! Yes! Kiitos tästä mahtavasta palkinnosta. Olemme hyvin ylpeitä teistä sekä meistä. En mä tiedä, onko niin hauskoja esimerkkejä, mutta sanotaan sillä tavalla, että ehkä sellaista niin kuin kaiken kaikkiaan ääripäitä edustaa Hanoi ja Rasmus. Kunnit on aika realistisia odotuksissaan ja siinä, mitä ne tekee, pysyy jalat maassa, ei ole ikään kuin tästä turhaa tähteilyä. Rasmus Roll! Rasmus Roll! Yeah! I've never worked with an artist that is so determined to have success, but not success in just the fame way, but they have had their goal since many years to be simply the biggest and best rock band in the world, and they're still following that goal, and no matter what happens, that's what they're going to do. It's so everything they do, they want to do as good as ever possible, and that makes my job easy, because
that's not the case with all artists. Some artists are very tough to get out of bed, but that's not the case with Erasmus. Again, they take bits of all my favorite types of music and put it all together and create this wonderful sound that I haven't really heard anything like it before. It's just very special. Yeah. You're in the mansion. This is the mansion. Looking nasty again. Playboy mansion. Give me that R. Menestymisen huonot puolet on aika vähissä, mutta ehkä joskus tulee tilanteita, milloin tuntuu, että on antanut itsestään liikaa tietoa julki ja tuntuu jotenkin alastomalta. Mutta toisaalta pitää muistaa se, että jos tähän ammattiin ryhtyy, niin on itse vastuussa tekosistaan. Ja mä en kestä lukea noista lehdistä sitä, kun joku tyyppi kuukauden julkisuudessa olonsa jälkeen rupeaa niinku itkemään sitä, että tää on niin rankkaa. Silloin voi niinku lopettaa ja painua takas sinne, mistä tulikin. Et tässä ollaan oman itsensä pomoja ja pitää ottaa vastuu tekemisistään. Tavallaan tuli myös vähän pettymyksenä, kun sitten tässä rundin jälkeen tuli ja teki pari haastattelua ja omat kommentit oli suht väärin ymmärretty ja lävästy tonne, että olen umpin rakastunut ja ties mitä paskaa. Ja jotenkin tuntui niin kuin tosi huonolta, että jotenkin tuli semmoinen olo, että mua on kusetettu tässä hommassa. Ja se menee helposti silleen, että kun levy tulee ulos, niin silloin saa puhua siitä musiikista, koska siinä on syy, levy on pihalla. Silloin voi tehdä muutama haastattelu. Mutta sitten kun puolen vuoden päästä siitä teet jotain, niin ei ketään enää kiinnosta kysyä, niin kuin, miten meni rundi vaan. Ne hyvin kärkkäästi käy sinne yksityiselämän puolelle ja haastattelija on siinä, että no kun teistä on nyt tehty noita musajuttuja, että mitä jos puhuttaisikin jostain aivan muusta. Ja silloin yleensä homma lähtee aika väärille raiteille. Have you guys ever read the fans forum? Like, yeah. For instance, they're talking about Laurie. A little bit, not too much, because not it's quite much, scary. Okay. Yeah, sometimes it could get scary. Like, for instance, they were talking about Laurie would be cool being as a vampire. Niin me ollaan kautta aikaan oltu ehkä aika semmosia kohteliaita ja jotenkin korrekteja, nuoria miehiä sillä lailla. Niin kuin, ja vaikea ollut sanoa ei moneen asiaan. Ja sitten joskus on jouduttu vähän kinkkisiinkin tilanteisiin ehkä jossain niin kuin haastattelussa, että tulee joku ihan niin kuin täysin järjetön idea. Ja ollaan me etitty niin kuin marsipaania jossain Saksassa, niin kuin nuuhkittu jotain ilmaa. Että koska marsipaani oli tämän kaupungin kova juttu, niin kuin, ei edes huumori toimi tollaiseen. MTV-gaalat ja muut gaalat saattaa olla joskus aika vaivaannuttaviikin tapauksia. Ja me ei aina osata ottaa
iloa irti siitä, että siellä on punainen matto, johon pitää mennä niin kädet ylhäällä jotain niin ottaa huostaan tilannetta. Et kyllä me pohjimmiltaan ollaan aika ujoja poikia. Et kyllä me niin monta kertaa vaan pujahdetaan aika nopeasti siitä pois ja haastattelut jää sikseen. Mitä suositummaksi tulee, sitä enemmän pystyy itse pistämään sinne sääntöjä ja raameja. Että tavallaan jopa ennen haastatteluja meille on tietyille medioille ollut tapana ilmoittaa, että pojat ei puhu näistä. Mikä on sitä kunnon diivameininkiä, mutta tavallaan se pitää meidät järjissä. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Kiitos. Siellä se on. Antamassa nimiskuukkeleita. Nimiskuukkeleita! Muusikoiden yksityiselämä kiinnostaa samoista syistä kuin vaikka urheilijoiden yksityiselämä tai poliitikkojen yksityiselämä. Osittain se johtuu vähän ehkä siitä, että ihmiset on oppineet, että muusikot on nykyään jotenkin hallitsee sitä julkisuutta niin hyvin. Ja muusikot haluaa esiintyä julkisuudessa korrektisti ja ne ei lähde enää mukaan siihen vanhaan sekoilurooliin. Että missä rock-tähti on ainoastaan vaan mielenkiintoinen silloin, kun se sekoilee. Että nyt mieluummin halutaan olla kunnianhimoisia ja näyttää myös julkisuudessa siltä, että me hallitaan tämä ammatti ja me ollaan ammattilaisia. Ja se lisää paineita sitten taas siihen, että niistä rock-tähdistä täytyy kaivaa jotain outoa ja mielenkiintoista, ettei ne näytä insinööreiltä tai piirimyyjiltä. Ja siksi halutaan selvittää jotain, että jos niillä on yksityiselämässä jotain mielenkiintoista ja skandalöösiä. Tässä duunissa on niin harvoin aikaa nukkua, että se on niin tosi iso taito, että pystyy saamaan niin Lauri olkapäin. Mä oon ehkä tavallaan pelkuri siinä suhteessa, että mä aika paljon yritän välttää lukemasta noita juttuja. Mä oon alkanut vaan vituttaa niin paljon niin kuin jälkeenpäin, kun mun sanomisia on muuteltu. Ja ehkä mä oon niin kuin tykkään elää semmoisessa tietyssä omassa pumpulimaailmassa. Niin mä pystyn paljon paremmin toimimaan ja jatkamaan tätä juttua, kun mä en tiedä ihan kaikesta. Kato, terve mieli. Haluatko tuliaisia? No, anna. Mitä tuliaisia? Hammas oli. Kaveri tiesi, että mä just heräsin 7 illalla. Toi mulle hammasharja. This is what we call friendship. Kaikki on spekuloinut, että kun teillä on mustaa päällä, että kuka määräs. Oman nimi on ihan se, että ihan itse ollaan niin kuin pikkuhiljaa mustuttu tässä. Ja ei siinä mitään sen kummempaa selitystä, se vaan jotenkin tuntuu muuntevalta. Ja Lauri on enemmän se, niin kuin, se kuka sitä imagoa niin kuin luo ja se tulee sieltä niin, niin luonnostaan ja sinne ei mitään stylista ei niin kuin välissä. Ja se on aina ollut. Mainoskatkolla ollaan vielä 3 minuuttia, sen jälkeen me tullaan yhteen inserttiin, joka kestää 3 minuuttia. Sen insertin aikana mä otan teet sinne sermin taakse. Joo. No jos se imago syntyy ikään kuin itsestään ja luonnollisesti, niin totta kai se antaa persoonallisuutta ja se luo karismaa ja niin edelleen. Mutta imagon rakentaminen täytyy tapahtua ikään kuin luonnollista tietä. Muuten se ei ole kestävää. Meidän seuraavan vieraan albumeita on myyty 160 miljardia kappaletta ympäri maailmaa. Hän on ollut joka paikassa lista ykkösenä. Varmasti ehkä tunnetun suomalaisbändi maailmalla. Tervetuloa Rasmuksen Lauri Aki. Musta henkilökohtaisesti on tietysti vähän hassua ajatella, että ne näyttää nyt sellaisilta mustatukkaisilta rockijätkiltä niin kuin aika monet bändit näyttää. Mä jotenkin niin kuin itse en ole ajatellut, että Rasmuksessa olisi kuitenkin myös semmoisia piirteitä, jotka voisi ehkä näkyä niiden olemuksessakin. Ehkä enemmän kuin nyt. Joku, joka rikkoo sen paketin, voisi sopia niille, koska mä uskon, että niillä on kykyä kuitenkin ja jonkin verran kunnianhimoa myös tehdä sellaista musiikkia, joka ei ole ehkä niin tiukasti formatoitua. Ja tavallaan se formaatti näkyy siinä niiden imagossa ja sitten myös siinä musiikissa. Mä yhtään ihmettelisin, vaikka jonakin päivänä se bändi näyttäisi erilaiselta ja ehkä enemmän sit sellaiselta, joka kuvastaa niiden musiikillisia ambitioita. A star girl, you should not stop. I don't wanna step on your feet. And you do what you do to stay on top. I wanna make you feel incomplete.
Every time when I paint in my room, like a fool I hit my feelings. Every time when I paint in my room, oh yeah, I thought about leaving. En mä näe niinku niin hirveästi huonoja puolia tässä hommassa. Mä en ole joutunut kumminkaan silmätikuksi mediaan. Niin kuin esimerkiksi Laurilla on varmaan vähän erilainen kuva kaikista jutusta. Mä ymmärrän tosi hyvin, jos fanit on sun kotioven takana jonkun DV-kameran kanssa ja tommoista. Silloin varmaan menisi vähän raivostuisi tai jotain tulisi huonoja fiiliksiä. Mutta kun mulla on aika helppo tälleen niin kuin kitaristina ja biisintekijänä kävellä missä vaan ja kukaan mua tunnista. Om tvameva saksat. Shri Ganesha Saksat, Shri Adi Shakti Mataji, Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Mut onhan tää tietysti siis rankkaa silleen, että lähdetään niinku pariksi kuukaudeksi niinku veks himasta ja sitten varsinkin kun on muksuu ja niinku puolisoo ja tollaista, niin siinä on niinku jo aika isot niin kuin panokset. Se vähän riipasee, kun lähtee himasta ja sitten muksuja niin kuin itkee siihen kuistille. Mä uskon jotenkin tavallaan siihen semmoiseen niin kuin jaloon periaatteeseen, että tämä mikä oli ennen vanhaankin, että kun mies lähti Savotalle, niin sitten niin kuin painettiin duuniin ja sitten tullaan pari kuukauden päästä takaisin ja tuodaan niin kuin fyrkat himaan ja sitten jatketaan taas elämään. Joo, meidät kivitettiin alas tuolla Readingin festivaalilla Englannissa, minkä piti olla mun elämäni kohokohta soittaa kyseisellä lavalla. Ja odotin sitä vuositolkulla ja sitten lopulta päästiin lavalle ja siinä ei ollutkaan sitten mitään asiaa. Ja se tuntui niin pahalta kyllä, monta viikkoa vielä sen jälkeen. Ja puhuin fiiliksistä esimerkiksi Villen kanssa ja se oli vaan silleen, että meillä on käynyt ihan samat hommat, että kyllä se menee ohi, että eteenpäin vaan. Ja semmoinen niin kuin tuntuu 1000 kertaa uskottavammalta ja paremmalta kuin semmoinen, että joku tyyppi tuosta terassilta sanoisi, kato, no ei se kato, kyllä se kato siitä. Koska ihmiset, jotka on itse ollut siinä tilanteessa, tietää, mistä ne puhuu. Okei, okay, thank you very much. Okay. Vapaa-aika on ollut aika kortilla. Mutta sitten kun niitä päiviä on silloin tällöin vapaana, niin sitten on monesti just mä oon painunut mun kesämökille, missä mä oon viettänyt mun lapsuuden ja ihan niinku 5 minuuttia siellä riittää tasaamaan mun paineet jotenkin, että pääsen heti takaisin sinne lapsuuden viattomaan maailmaan. Ja muutenkin se, että on oppinut vähän omia rajoja ja osaa sanoa, että jos mulla on vaikka tulossa 7 haastattelua tänään ja mä oon ihan lopussa, niin mä soitan Akille, että hei, nyt ei jaksa, please, ota nää. Ja se ottaa ne. Ja sama toisinpäin. Semmoisissa asioissa myös niin kuin huomannut kehittyvänsä ja sitten tietää, että nyt täytyy pitää se kuukauden breikki. Niin. Yksinäinen turisti täällä pyörä. Äiti, olin Milanossa, katso vaikka. On myös monesti päivä, että on tosi väsynyt ja tuntuu siltä, että ei halua nähdä ketään ja silti on pakko matkustaa uuteen maahan ja jutella sille jollekin känniselle lentokoneessa kanssamatkustajalle. Ja tuntuu siltä, että mä en pääse pakoon tästä koneesta. Tää on 7 tunnin lento ja se istuu ja puhkuu tossa krapulaansa mun vieressä ja niinku pää meinaa räjähtää. Mutta silloin pitää vaan jotenkin pistää semmonen vaihde päälle, että on fyysisesti paikalla, mutta henkisesti jo kotona. No se, että ihmiset tunnistaa kadulla tai baarissa, niin siitä on tullut jotenkin, tai se tuntuu jotenkin ihan normaalilta jo. Ja se, että tulee lentokentälle, niin siellä on vastaanottokomitea paikalla. Sekin tuntui ihan normaalille, että sitä ei enää silleen hämmästy. Varmaan siinä vaiheessa, kun ne ei enää olisikaan siellä joku päivä, niin sitten vasta niin
tuntuisikin oudolta. Että tavallaan tässä on niin pitkään elänyt semmosessa ihme-fantasiamaailmassa. Vähän epätodellisuudessa, niin tietyt jutut on vähän päässyt hämärtymään. No sé, creo, yo los veo diferentes. Y las plumas contribuyen a que sean diferentes. La voz de Lauri es muy melódica y muy, muy distinta de las demás. I love the lyrics. They are so great. And Lauri, the singer, is a special songwriter. Me ollaan Nosturin pihalla. Rasmuksella on täällä huomenna keikka illalla. Ja ollaan jonottamassa. Eturiviin haluaa päästä. Et siinä on kuitenkin silleen... Näkee hyvin ja siinä saa sitten vähän ehkä silleen kontaktia molemmin puolin, niin se eturivi on ihan mukava ja sitten kun jengi tulee niin aikaisin, niin haluaa varmistaa sen, että oikeasti pääsee siihen. Stop giggling! Silleenhän tämä on aika itsekeskeinen ammatti, että tässä nyt tavallaan sitä omaa asiaa ajetaan kaikin puolin. Biisit kertoo itsestään ja otetaan valokuvia, katsoo itseään lehtien sivuilta ja kaikki jotenkin pyörii jotenkin oman navan ympärillä. I have a shock at the moment because I have touched his hand. I love them very, very, very much. I can't say anything. I'm so afraid and I can't say anything now. I have a picture. I'm so lucky guy. No joskus tuntuu vähän hassulta, että jotkut fanit menee aika pitkälle siinä artistin palvomisessa. Että siellä on perustettu joku uskonto, laurismi, muun muassa Saksassa, siihen kuuluu paljon ihmisiä. Ja se menee jo niin kuin yli mun ymmärryksen täysin, että mä en niin kuin halua tietää minkälaisia rituaaleja niiden kerhotiloissa käydään. Mutta. Was a little bit gothic inside, and they just—they've got this song "Lucifer's Angel," and I just realized it was about me. And so I thought that, well, they would be the guys if I ever got to meet them. They would be the guys that would understand me. Se riittää. No mut kato, laitetaan se täältä kirjaa. Reivataan sen jotenkin silleen, että mä en saa happea. Pannaan kirjaa. Ollaan niinku oltu aina niinku oikein kunnon sekoilijoita. Ja siihen ei ikin liittynyt huumeet, eikä niinku viina. Meillä on ikin häröilty sen takia, että me ollaan sekasin. Vaan me ollaan häröilty sen takia, että sekoilu on törkeen siistiä. Ja edelleenkin meidän bändi on niinku tosi makea, että me kerätään niinku maapalloa. Ja kukaan meistä niinku ei käytä esimerkiksi marihuanaa tai jotain. Niin kuin, eikä mitään muitakaan huumeita. Viinaa saattaa silloin tällöin olla, mutta nytkin meillä on ollut siis alkoholittomat rundit. 8 minutes! No more, no, no, no less! No more, no less! No more, no less! No more, no less! Mä en ole oikeastaan koskaan hirveästi miettinyt sitä, että mitkä on mun tekoini seuraukset. Siinä mielessä, että jos mä jotain kämmään, niin en mä ekaksi mieti sitä, että nyt joku lapsi tekee sen perässä. Tietysti jollain tavalla mä kannustan niin kuin ihmisiä yrittämään erityyppistä ratkaisua kuin se, että seurataan sitä niin sanottua isien jalanjälkeä. Aki, nyt sä voit alkaa tulee lavalle. Nyt on hyvä hetki, okei. Sä voit alkaa pikkuhiljaa tulee keikalle. Pitäisikö tulla pyllypaljaan? Please! Kuulee, jengi huutaa vaan. Aki! Me ollaan tietysti hyödytty paljon Himin menestyksestä ja Him on menestynyt ja kämmännyt. Ja me ollaan tavallaan saatu välttää monia asioita sen takia, että Him on tehnyt ne ensin. Ja siitä on kertynyt Sepolle kokemusta ja tietyt jutut
sysätään sivuun niin kuin ennen kuin edes meiltä kysytään. Mitä työntekoa tulee, niin kyllä pitää olla valmis tekemään hommia ja pitää olla jotenkin saatavilla koko ajan. Et ei voi vaan ilmoittaa, että mä pidän taas tässä kuukauden lomaa. Et ei se ole niin kuin mahdollista. Että kyllä tässä pitää niin kuin olla valmis tekemään töitä. Tai töitä ja töitä, mutta olla saatavilla. Musta tuntuu, että niin kuin me jatketaan kyllä jonkun aikaa nyt tätä puuhaa vielä. Ja ainakin nyt näyttää siltä, että kaikki tosiaan dikkaa tästä. Ja musta tuntuu, että ei ainakaan niin kuin ole semmoinen bändi, että tämä kaatuisi johonkin sisäisiin riitoihin. Meidän bändin niin kuin menestymisen salaisuus on mun mielestä se vaan, että me yritetään aidosti liikaa. Mikä on sillä tavalla, että me ei niin kuin yrittämällä yritetä, vaan se tulee niin kuin sydämestä. Ja me uskalletaan haaveilla. Me ollaan äärimmäisen tyytyväisiä tähän tilanteeseen, missä me ollaan nyt, mutta niin kuin silti meidän unelma pohjalta, niin meillä on saavutettu vielä paljonkaan. No jos suosio lopahtaisi, niin sitä ei silleen tule miettineeksi, että mitä sitten. Koska hyvin harvoin on miettinyt elämässään muutenkin, että tässä mulla tää plan B, että jos tää ei mene niin kuin mä ajattelin, niin sit mä teen tälleen. Mä uskon, että se on aika hyvä tämmönen elämäasenne muutenkin, että runnomalla läpi.